Sä oot aika varmasti nähnyt useamman eri sisällöntuottajan käyttävän tätä tuotetta. Mut miksi? Tää tuote on tällä hetkellä todella suosittu sisällöntuottajien keskuudessa, joten otetaan selvää, mikä siitä tekee niin hyvän, että niin moni käyttää sitä. Kyseessä siis Rode Wireless Go 2 langaton mikrofonijärjestelmä. Lupaa 7 tunnin akkukestoa ja pitäisi olla todella helppo käyttää. Tää ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta ei myöskään täys arvostelu. Mä en löytänyt oikein yhtään esittelyvideoa tästä suomeksi, joten päätin sitten tehdä semmosen itse. Katsotaan millainen tää on ja miten pystyt käyttämään tätä videoiden teossa. Go 2 myydään 1 ja 2 mikrofonin paketeissa. Mä hankin itse 2 mikin setin ja siihen sopivat haastattelumikkikiinnitykset sekä vielä piuhan, jolla näitä voi myös tarvittaessa käyttää puhelimen mikrofonina. Tosin kun mä päivitin iPhone 15, niin mä en enää tee ton Lightning-piuhalla yhtään mitään. Paketissa tulee mukana 2 langatonta mikrofonia ja irrotettavat tuulisuojat, vastaanotin 3 erillistä USB-C-laturipiuhaa, eli saat ladattua kaikki 3 samanaikaisesti, sekä 3,5 mm äänipiuha, jolla saat mikrofonin yhdistettyä kameraan tai vaikka tietokoneeseen. Haastattelumikkikiinnityksiin mikrofonit liuutetaan paikalleen ja sen jälkeen tuulisuojaus vaan takas päälle. Apple-laitteisiin yhdistävän piuhan USB-C-pää kiinnitetään vastaanottimeen ja Lightning-pää puhelimen tai tabletin latausporttiin. Itse en tykännyt siitä, että tää vastaanotin roikkuvaa piuhan päässä puhelimessa, joten mä hankin tämmösen USB-C-adapterin. Tällä mä saan tän paljon kätevämmin mun puhelimeen kiinni. Käyttäminen on todella helppoa. Laita mikrofonia vastaanotin päälle painamalla virtanäppäintä pohjassa hetken aikaa. Kun mikrofonin linkitysvalo ei vilku, niin tiedät, että se on yhdistänyt. Vastaanottimesta näet laitteiden akun määrän ja saat säädettyä mikrofonien volyymeja vasemmasta näppäimestä. Oikealla näppäimellä voit valita toisen mikrofoneista ja painamalla tämän jälkeen vaimennusnäppäintä saat toisen mikeistä vaimennettua. Mikrofoneissa ja vastaanottimessa on sama klipsikiinnitys ja tää on just sopivan mallinen kamerakiinnitykseen, eli saat sen helposti mihin vaan järjestelmäkameraan kiinni. Jos mikrofoni on häiritsevän näköinen kaulalla, niin siihen saa yhdistettyä myös minkä vaan nappimikrofonin 3,5 mm kiinnityksellä. Jotta sä saat mikkien kaikki asetukset käyttöön, niin kannattaa ladata joko puhelimelle tai tietokoneelle Rode Central-sovellus. Työpöytäsovelluksella saat esimerkiksi päivitettyä firmwaren uusimpaan, eli suosittelen ehdottomasti tekemään tämän. Itse en ollut tehnyt tätä koskaan, niin nyt sain kaikki päivitetyt ominaisuudet käyttöön. Täältä voit sitten laittaa esimerkiksi nauhoituksen päälle, eli mikit tallentaa ääntä, joten jos ääni ei nauhoittanut kuvatessa oikein, voit vaan tämän sovelluksen kautta löytää ääniraidat sun kuvaamiin klippeihin. Näin siis varmistuu, että sulla on aina ääniraita kunnossa. Sä pystyt täällä myös säätämään esimerkiksi ledien kirkkautta ja mitä eri napit tekee. Jos sä haluat esimerkiksi erottaa 2 mikkiä toisistaan, niin laitat toiseen himmeet ja toiseen kirkkaat LED-valot. Jos käytät 2 mikrofonia samaan aikaan, mutta haluat, että niiden ääni tallentuu erikseen, niin paina vaimennus- ja valintanäppäimiä pohjassa hetken aikaa, niin toinen mikeistä kuuluu vaan vasemmalla ja toinen oikealla. Nyt voit editoidessa käsitellä mikkien ääniraitoja erikseen. Paina nappeja uudestaan, niin saat taas yhden ääniraidan. Mä käytän itse editointiin Adobe Premiere Prota, joten mä näytän siinä, miten saat hyödynnettyä 2 ääniraidan kätevästi. 1. Lisää Rodella nauhoitettu videoklippi aikajanalle. 2. Valitse ääniraita ja kopioi se painamalla Alt-pohjaan ja vetämällä se alemmalle raidalle. 3. Right-klikkaa toista ääniraidoista ja valitse Audio Channels. 4. Valitse molemmat vasemman kanavan äänet. 5. Sen jälkeen tee sama toiselle ääniraidalle, mutta tällä kertaa valitse molemmat oikeat kanavat. 6. Nyt pystyt säätämään mikkien äänenvoimakkuutta ja efektejä erikseen sekä vaikka mykistämään toisen niistä. Puhutaan sitten tietty äänenlaadusta. Se on hyvä ja häiriöääniä tai taustameluja ei liiemmin tule. Ero vaikka pelkkään puhelimen mikkiin on kuin yö ja päivä. Tältä kuulostaa mun puhelimen mikrofoni. Täällä huoneessa on ihan täydellinen akustiikka, eli tämän pitäisi ainakin tässä näin kaikua jonkun verran. Myöskin mä istun noin 1,5 metrin päässä tuosta kamerasta, niin se on aika paljon. Ja tältä kuulostaa nauhoitettu ääni Roden mikrofonilla. Tää on pikkusen parempi kuin mitä tuo peruspuhelimella saa. Täällä on myös todella pitkä kantama, eli sun ei tarvitse olla ihan kamera edessä, vaan sä voit olla pidemmänkin matkan päässä, ja silti kuuluu erittäin hyvin. Mulla ei valitettavasti vaan ole mitään klippiä, missä mä olisin testannut tätä. Monihan tykkää kuvaa kans tälleen videoita, tääkin on ihan hauska tyyli mun mielestä, mutta se on vähän hassua, että minkä takia sä oot pitää sitä kädessä, kun siinä on tää klipsi sitä varten. Mut hei, tää on aika yleinen tyyli, millä näkee, että jengi tekee. Oon kanssa nähnyt paljon, että jengi käyttää tätä tuulisuojaa myös sisätiloissa. Ei sisällä pitäisi tuulla, mutta turhaan pitää sitä koko aika kiinni. Kiinnittää vaan enemmän huomiota. Tässä on myös muutama asia, jotka on häirinnyt itteeni käytössä. Ekana tää mikrofonien kiiltävä pinta, joka heijastaa kaikki mahdolliset valot inhottavasti kameraa päin. Ja haastattelumikeissä on valtavalla Roden logo, joka on ärsyttävää, sillä omaperäisen muotonsa vuoksi näihin on vaikea löytää sopiva tuulisuoja oman logolla tai täysin ilman logoja.
Jos rodelta tai kolmannelta osapuolelta saisi tilattua mattapintaisia tarroja mikrofoneihin ja tuulisuojaa ilman logoja tai tilattua oman firmansa logoilla, niin tuote olisi melkeinpä täydellinen. Ja vikana vielä tää koko. Vaikka nämä on pieni kokoset, nämä on itse asiassa markkinoiden isommasta päästä, eli huomaamattomiksi näitä ei voi kutsua. Toki tällä ei ole mitään väliä, jos hommaat edellisen nappimikrofonin, minkä mainitsin aikaisemmin. Loppuun vetona, itse on ollut kyllä todella tyytyväinen näihin ja voin ehdottomasti suositella alle 300 € hintaa. Videon nauhoitushetkellä yhden mikrofonisetin hinta on 200 € ja kahden mikrofonin 260. Haastelumikki-kiinnitys on taas noin 30 kappale. Ja USB-C Lightning-kaapelin hinta on noin 26 €. Tykkää ihmeessä videosta, jos pidit, ja kerro kommenteissa, mitä mieltä olet tällaisista tuoteesittelyvideoista. Kiitti kattamisesta, palataan seuraavalla videolla. Moi moi!